Hyvät kuuntelijat, korani on edennyt jaksoon 47. Ja kuten tavaksi on jo muodostunut, ennen päivän luentaa keskustelemme tovin päivän tekstistä asiantuntijoidemme kanssa, jotka edelleenkin ovat imami Anas Hazar ja professori Jaakko Hämeenantila. Todellakin jakso on 47, joka alkaa joukkojen suuran puolivälistä ja Etenee anteeksi antavan suuran alkupuolelle. Mitä seikkoja painottaisitte tässä jaksossa näin aluksi? No siinä on esimerkiksi siinä suuran 39, eli joukkojen suuran, suuran siinä kohtaa, missä aloitellaan. niin siinä on mielenkiintoinen tuo, tuo jae 42, jossa puhutaan siitä, kuinka Jumala korjaa niin kuin nukkuvien sielut luokseen. Siis toki myöskin kuoleman hetkellä ihmisten sielut luokseen. Joka liittyy aika lailla siihen islamin tällaiseen ruumisen sielukäsitykseen, jossa jossa tosiaan niin kuin, niin kuin sielun alkuperäinen paikka on, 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 Jumalan luona ja sitten ruumis on se maallinen, maallinen puoli ihmisestä. se todellinen oikea puoli ihmisestä on juuri, juuri sielu ja sielu on nimenomaan myöskin nukkuessa, ihmisen nukkuessa, niin sielu on se, joka niin kuin ikään kuin jättää ruumiin, että sen ruumiiseen jää ikään kuin sellainen henki, joka ylläpitää elintoimintoja ja muuta sellaista, mutta varsinaisesti, varsinaisesti se Jumalan luotava sielu palaa sinne Jumalan luokseen ja, ja sitten sen aikaa, aikaa sitten viettää tällaisessa spirituaalisessa maailmassa, mikä myöskin tarkoittaa sitä, että, että se, sen kautta niin kuin ihminen voi unessa nähdä asioita, jotka ovat niin kuin tosia. Ja, ja niin kuin ikään kuin niitä voi käyttää myöskin, myöskin niin kuin unien tulkintaan sitten, sitten näitä, näitä, näitä ihmisen näkemiä unia. Tietysti kaikki ei ole islamisen käsityksen mukaan sitten totta, mitä ihminen unessa näkee, mutta siellä ainakin tietyt asiat on sellaisia, että katsotaan, että ne ovat todellista tietoa sieltä unimaailmasta tai spirituaalista maailmasta. Ja tämä, tämä, sielun vaellus on, on, se, unen aikana on se, mikä on osittain tässä. Ja sen takia tämä nukkuminen kutsutaan islamissa pikkukuolemaksi, koska sielu jättää ruumiin ja lähtee vaeltelmaan. Ja sillä on sitten tilaisuus sitten nähdä jotain sitten sielujen maailmasta. Mutta ne, joiden aika on koittanut unen aikana, että, että se on öö, määräaikamaan päällä, on päättynyt sitten. Jumala pidättelee niitä ja Asne, joten aika ei, niin sitten ne menevät takaisin ja heräävät. Onko tämän sielun mahdollista tuoda ne yölliset kokemukset mukanaan tähän valvemaailmaan? Saattaa jäädä mieleen joitakin näistä kokemuksista, että sen takia nähdään tämä ehkä déjà vu-ilmiö niin joillakin, että mä oon nähnyt tämän tai kokenut tämän, niin koska sielun maailman vieto on eri kuin mitä maan päällä, niin saattaa no, olla jotakin semmoista tai tommoiset enteilyt tai sen tyyppisiä hommia. Toiset näkevät vain ihan muita, muut, muun tyyppisiä unia, joilla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa ja luonnollisesti sanotaan, että paholainen pääsee myöskin sinne väliin, eli että kaikki mitä näkee, niin se ei ole sitä todellista henkisessä maailmassa koettua, vaan se on sitten semmoista saatanan, saatanan väliin sekoittamaa. Mutta sanotaan myöskin, että joka näkee profetta Muhammedin unessa, niin siihen ikään kuin paholainen ei pysty puuttumaan, että se oli sitten aina, aina niin kuin taattua. Siis kaikkien profeettojen unissa, niin käytännössä jos profetta näkee kuka tahansa profetta, kuten Abraham, koska Abrahamin käsky, ohrauskäsky, hän tuli unessa meidän, meidän käsityksemme mukaan, ymmärryksemme mukaan, koska hän näin, hän kertoo Koranissa pojalleen, että minä näin unessa, että näin te ja se oli toistunut tämä uni, ja tämä tarkoittaa, että se oli käsky tehdä näin, niin, koska ne eivät näe mitään väärää unessa, vaan ne saavat käskyä myös sinäkin aikana. Niin tämä on, tämä on se yksi, yksi osa sitä. Ja on. sitten mm. jos me suuraan mennään eteenpäin, niin tämän kyseisen suuren loppupuolella tulee sitten tuo, mistä me ollaan kai jossakin vaiheessa edetty puhumaankin, tuo pasunaan puhaltaminen ja nimenomaan tässä se tulee poikkeuksen selvästi, että viimeisenä päivinä puoletaan kaksi kertaa pasunaissa, niin ensimmäisen puhaluksen myötä kaikki, kaikki sillä hetkellä elävät ihmiset kuolevat, ja sitten se toinen pasunan puhalus on se, jonka myötä alkaa sitten se yleinen ylösnousemus, ja se on tässä, tässä jakeessa. Mä en muista, että se on ehkä ainoa kerta, kun Koranissa puhutaan suoraan yhdessä kohtaa näistä kahdesta puhaltamista, se tulee tässä, ellei nyt ihan erehdy. Hmm. Joo, ja mutta mä viitata vähän muuhunkin asiaan tässä, niin, niin e, yleensä ihminen, eli nämä, nämä jakeet 49 ja siitä eteenpäin, niin e, ihminen kokee, kokee joitakin e, ehkä onnettomuuksia tai e, tilanteita, niin e, Korani kertoo meille tässä, että, että e, olkoon se onnettomuus tai olkoon se hyvä asia, niin kaikki on Riippuvainen siitä, mitä, mitä hän on itse tehnyt. Ö, joku luulee, että, että minä olen ansainnut tämän, minä, minulla on tieto, niin minä ö, ansaitsen että tätä. Niin, ja myös tämä varoitus siitä, että ylenpalttisuudesta tai, tai ylimielisyydestä oikeastaan, että joku luulee, että minä ansaitsen tätä hyvää, mitä olen tavoittanut tai, tai saanut, koska se on minun tiedon perusteella hankittu. Mutta Jumala muistuttaa, että se on hänen kädessään, se on hänen, hänen antavansa. Ää, niin, ja se on koettelemus molemmille, sekä onnettomuus että, että se hyvä, mitä hän on saanut. Ää, ja että Jumala on se, joka antaa ihmisille tätä elantoa tai pidättelee sitä. Ää, ja heti sen jälkeen tulee muistutus, että silti jos joku on, tekee virheitä, niin on mahdollisuus katua, mahdollisuus parantaa. Ja pyytää Jumalalta anteeksi antoa näihin asioihin, koska Jumala antaa anteeksi kaikki nämä synnit. Eli pitää vaan muistaa pyytää niitä Jumalalta. Jos luulee, että minä, minä en ansaitse anteeksi antoa enkä pyydä, niin sitten ei tule anteeksi antoa. Mutta pitää pyytää sitä Jumalalta, jotta Jumala armahtaisi. Niin, ja tämä, eli hän antaa kaikki synnit anteeksi. Jos tulee, että hän on tappanut tai tehnyt aika, aika paljon paheita, niin että ei ansaitse, ei vaan, vaan kuuluu tässä elämässä pyytää Jumalalta anteeksi, jotta Jumala armahtaisi. Että ainoa, mitä ei armahdeta, niin on se, että kuolee epäuskuvaisena, niin se on mainittu muualla Koranissa. Että, mutta muuten, jos, vaikka, ei, vaikka ei usko ja kuitenkin usko uskoo sitten ennen kuin kuolee, niin sitten Jumala hyväksyy sen katumuksena myös. Ja tämä on se ehkä anteeksi antavin tai, tai eniten toivoa antava ja ei tässä, että anteeksi annosta. No entäpä sitten anteeksi antavan suura, johon nyt siirrymme? Miten si sitä pitäisi lähestyä? No siellä on tietysti alkupuolella useitakin mielenkiintoisia kohtia. Yksi tuotu toi, toi tuo, ei nyt ihan alussa, mutta tuossa jaksossa 17 mainitaan yritämään tuomioon päivä, kun sielut palkitaan, niin, niin, Korani korostaa aika monta kertaa sitä, että jokainen palkitaan nimenomaan tekojensa mukaan. Että siinä ei mahdollisuutta kenelläkään toisella ihmisellä toimia niin välittäjänä lähtökohtaisesti, eikä myöskään sitten, että ihmisillä ei tiedä vääryyttä sinä päivänä. Eli siis vaikka periaatteessa islamin käsityksen kannalta Jumala on tietysti vapaa toimimaan niin kuin hän haluaa, niin hän ei toista halua toimia epäoikeudenmukaisesti. Että kukaan ei voi pakottaa Jumalaa niin kuin mikä uskotaanko käymällä oikeutta Jumalaa vastaan ja todistamalla, että kyllä nyt sinä olet väärässä ja minä oikeassa. Sillä tavalla Jumala ei voi pakottaa, mutta Jumala ikään kuin tietoa itse itsensä pakottaa toimimaan, toimimaan oikeudenmukaisesti. Se on juuri tuo tuomiopäivän rangaistus tai palkinto, niin katsotaan, että se on, se on suoraan niin kuin enemmän tai vähemmän matemaattisesti se, mitä ihminen on tehnyt. Niin, äh, mietin siinä alussa, että tässä Juna mustuttaa äh, ja antaa toivoa, että hän on syntien anteeksi antava mutta hänen on myös on kova. Niin, että, että ei ihminen vaan luottaisi siihen, että joo, minä toivon armoa, ja niin, okei, hyvä toivoa armoa, mutta pitää tehdä jotain sen eteen, että saa armoa, kuten tuli aikaisemmin mainittu, että edes pyytämällä anteeksi Jumalalta, koska jos, jos hänen rangaistuksensa myös on, on kova. Myös mielenkiintoista, että tässä läpi tätä suuraa, niin nähdään, nähdään tämä sana zidel toistettuna viisi kertaa, ja puhutaan siitä, että täällä tarkoittaa sellaista tuloksetonta väittelyä. Eli joku väittelee vastaan, vaan, koska hän haluaa väitellä. Ei hän halua saavuttaa mitään tulosta, niin vaan pitääkseen omasta mielipiteestään kiinni, vaan ei, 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 ei päästä tulokseen. Ja näin kuvataan, että vaikka kuinka paljon todisteita annetaan ja näyttöä annetaan sitten vaan väitellä vastaan, väitellä vastaan ja väitellä vastaan. tämä, on teema ehkä, ehkä tässä suurassa. Ja tämä muistuttaa, että, nämä eivät ole ne, jotka saavat sitten loppujen lopuksi sitä anteeksi antoa. vaikka, olisivat voitollisia maan päällä, vaikka olisivat ne, joilla on herruutta tai sellaista, niin tuomiopäivänä ne eivät ole. Ja sitten tietysti on pienenä ohimenevänä menevänä asiana tuo jäi seitsemän. Tässä suuressa puolesta liittyy, liittyy nimenomaan islamin enkelioppiin eli angelologiaan, koska yksi enkelien keskeisimmistä tehtävistä on se, että osa enkelistä kannattelee Jumalan valtaistuinta. On ikään kuin tavallaan, niin kuin jos niin voi sanoa, niin Jumalan hovimiehinä siinä jatkuvasti Jumalan luona. Ja, ja niin kuin tuo jäi seitsemän yli korostaa sitä, että niiden tehtävänä on paitsi ylistää Jumalaa, Jumalaa jatkuvasti, siis periaatteessa mukaan koko luomakunta, ylistää Jumalaa, siis kasvit kasvamalla ja linnut laulamalla, mutta, myös myöskin enkelit ylistävät Jumalaa, mutta myöskin sitten niin pyytävät anteeksi, anteeksi niin uskovien puolesta. Eli se on se toinen Jumalan, Jumalan ympärillä olevien enkelien tehtävät ja toimii tällaisena niin kuin, niin kuin uskovien puolesta puhujina, ja on tietysti sillä tarpeetonta, että katsotaan, että Jumala, Jumala luonnollisesti niin kuin kaikki tietävä, ja, ja sieltä pitää mielessä nämä asiat, kun ilman enkeleitäkin, mutta, mutta kuitenkin on ajatus sieltä taivaallista kuorosta, joka, joka koko ajan puhuu niin uskovien puolesta. Melko pian tämän jakeen jälkeen, jälkeen jakeessa 11 sanotaan seuraavasti. Herramme, sinä olet nyt antanut meidän olla kuolleina kahdesti ja olet herättänyt meidät henkiin kahdesti. Mitä tämä kahdesti kuoleminen ja herääminen tarkoittaa? No se on semmoinen, mikä, mikä sen outous ehkä, ehkä, on Suomenkielen suomen asia. Eli muistan, että tuo ja muutamat vastaavat kohdat on tuottanut paljon päävaivaa suomentajalle, että miten, miten sen pystyy suomentamaan. Koska siis tilanne on se, että ihminen on niin kuin ikään kuin kuolleessa tilassa ennen kuin hän syntyy, eli hän on ei-elävä. Suomeksi ei ole oikein vain sellaista näppärää tapaa ilmaista sitä, mutta hän on niin kuin alun perin ei-elävä, sitten hän herää henkiin, eli siis syntyy, tai on sikiä alun perin, ja sitten hän uudestaan kuolee, niin kuin siinä, mikä on meidän luonnollinen kuolemamme, kuolemamme ja sitten hänet herätetään sirkin henkiin. Ja mä pitkään mietin ja, ja koitin, koitin kehittää jotain, mutta en oikein, oikein keksinyt sellaista, joka hirveän luontevasti tuo esille tämän, eron, mikä on siinä meidän, mitä me nimitämme arkikielessä kuolemaksi ja siinä ei-elämisen tilassa, joka on puolestaan ennen syntymää. Tämä selitys on hyvin selkeä. niin, selkeä, selitys ja niin, niinhän se on kielen osaina, niin sitten <laughs> <laughs> sillä on, on, vähän vaikea, vaikea, kääntää, niin aina, aina ei, ei, ole helppo löytää se vastaava sana toisessa kielessä, niin se, se on arvion, haaste, että, niin että sen takia ne, on hyvin tarkka ja antaa useita merkityksiä. Ja kun Korani on semmoinen teksti, että sitä ei, siis sanotaan, että jos olisi normaalia kaunokirjallisuutta, niin toki käänteenä ottaisi niitä vapauksia ja, ja, esimerkiksi purkaisin tuon juuri siihen, että sanoisin, että tuon kohdan käänteessä jotenkin sillä tavalla, että emme olleet vielä syntyneet ja sitten olemme kuolleet ja sinä olet kaksi kertaa tuonut meidät henkiin, mutta kun oikein Koranin käänte ei voi ottaa tällaisia vapauksia, että laitetaan sinne pari selittävää lausetta joukkoon, niin kuin kaunokirjallisuuden luonnollisesti tekisi, niin kuin itsekin kaunokirjaisuuden kohdalla. Aion. Niin, jos ymmärtää kuolema, että siinä on, sielu ei ole ruumiin kanssa, niin sitten se on se. Hyvä, kiitoksia. Kuuntelemme tämän päiväisen luennon. Kuka on suurempi pahantekijä kuin se, joka esittää Jumalasta valheita ja kieltää totuuden, vaikka on sen saanut? Eikö helvetti olekin uskottomien asuinsia? Ne, jotka kertovat totuuden ja uskovat siihen, ovat hurskaita. Heitä odottaa heidän herransa luona kaikki, mitä he tahtovat. Tämä on hyväntekijöiden palkka, sillä Jumala pyyhkii pois heidän pahimmat tekonsa ja palkitsee heidät heidän parhaiden tekojensa mukaan. Eikö Jumala muka riittäisi palvelijalleen? Silti he koettavat pelotella sinua niillä, jotka ovat hänen alapuolellaan. Kenet Jumala eksyttää, sitä ei voi johdattaa, ja kenet Jumala johdattaa, sitä ei voi eksyttää. Eikö Jumala olekin mahtava, kostava? Jos kysyt heiltä, kuka on luonut taivaan ja maan, he vastaavat, Jumala. Sano, mitä arvelette niistä, joita te väitätte olevan Jumalan lisäksi? Jos Jumala tahtoisi minulle pahaa, voisivatko ne pelastaa minut? Tai jos hän haluaisi osoittaa minulle armoaan, voisivatko ne estää sen? Sano, Jumala riittää minulle, ja häneen ihmiset panevat toivonsa. Sano, kansani, tehkää uskonne mukaan, niin minä teen omani mukaan. Kyllä te vielä saatte tietää, ketä nöyryttävä rangaistus kohtaa ja kenen osaksi tulee ikuinen rangaistus. Me olemme tosiaan lähettäneet sinulle kirjan ihmisiä varten, joka ottaa sen johdatuksekseen, tekee niin omaksi edukseen. Ja joka harhautuu, harhautuu omaksi vahingokseen. Et sinä ole heidän vartijansa. Jumala korjaa sielut luokseen kuoleman hetkellä samoin kuin ne, jotka nukkuvat eivätkä vielä ole kuolleet. Hän pitää luonaan ne, joiden hän on säätänyt kuolevan, mutta päästää muut määräajaksi. Siinä on tunnusmerkkejä pohtiville. Onko heillä muka Jumalan lisäksi muita puolesta puhujia? Sano. Entäpä jos ne eivät pysty mihinkään, eivätkä ymmärrä? Sano, vain Jumala on teidän puolesta puhujanne. Hänelle kuuluu taivaan ja maan valtius ja hänen luokseen teidän on palattava. Kun Jumala mainitaan yksinään, niiden sydäntä kuristaa, jotka eivät usko tuon puoleeseen. Mutta kun mainitaan ne, jotka ovat hänen alapuolellaan, he ovat hyvillä mielin. Sano, Jumala, Taivaan ja maan luoja, salatun ja näkyvän tuntija, sinä tuomitset palvelijoittesi kesken heidän kiistansa. Vaikka pahantekijöillä olisi kaikki, mitä maassa on, ja vielä saman verran lisää, olisivat he ylösnousemuksen päivänä valmiit lunastamaan sillä itsensä vapaaksi ankarasta rangaistuksesta, sillä silloin he näkevät Jumalan voiman, jota he eivät olleet ottaneet laskuissaan huomioon. He saavat nähdä pahattekonsa, ja se, mitä he pilkkasivat, ottaa heidät valtaansa. Kun onnettomuus kohtaa ihmistä, hän rukoilee meitä. Mutta kun me olemme osoittaneet hänelle suosiotamme, hän sanoo: Minä sain sen omalla taidollani. Ei, se on vain koettelemus, mutta useimmat heistä eivät sitä tiedä. Nekin, jotka olivat ennen heitä, sanoivat samoin, eikä heitä hyödyttänyt heidän omaisuutensa. He kohtasivat pahat tekonsa. Samoin ne, jotka nyt tekevät pahaa, kohtaavat vielä pahat tekonsa, eivätkä pääse pakoon. Eivätkö he tiedä, että Jumala antaa viljalti tai niukalti, kenelle tahtoo. Siinä on tunnusmerkkejä uskomille. Sano. Palvelijani, jotka olette olleet hillittömiä, älkää lakatko, toivomasta Jumalan armoa, sillä Jumala voi antaa kaikki synnit anteeksi. Hän on anteeksi antava, armollinen. Kääntykää herranne puoleen katuvina ja alistukaa hänelle ennen kuin rangaistus teitä kohtaa, sillä silloin teitä ei enää auteta. Seuratkaa parasta siitä, mitä herranne on teille lähettänyt ennen kuin rangaistus kohtaa teidät yllättäen, kun te vähiten sitä odotatte. Ottakaa varoitus vastaan, ettei kenenkään tarvitsisi sanoa. Voi surkeutta, kun rikoin Jumalaa vastaan ja olin pilkkaajien kanssa. Tai, jos Jumala olisi johdattanut minua, olisin ollut turskas. Tai ettei hänen tarvitsisi sanoa rangaistuksen nähdessään, kumpa saisin palata takaisin, niin tekisin hyvää. Ei. Olethan sinä nähnyt merkkejäni, mutta sinä kielsit ne, olit ylimielinen ja kuljit uskottomien joukossa. Ylösnousemuksen päivänä näet niiden synkistyvän, jotka puhuivat valheita Jumalasta. Eikö helvetti olekin ylimielisten asuinsia? Jumala pelastaa hurskaa turvaan. Onnettomuus ei heitä kohtaa, eikä heidän tarvitse tulla murheellisiksi. Jumala on kaiken luoja ja hän vartioi kaikkea. Hänelle kuuluvat taivaan ja maan avaimet. Ne, jotka eivät usko Jumalan merkkeihin, joutuvat perikatoon. Sano, käskettekö minua palvomaan muita kuin Jumalaa, te tietämättömät? Sinulle ja niille, jotka olivat ennen sinua, on annettu ilmoitus. Jos asetat muita Jumalan rinnalle, tekosi valuvat hukkaan ja sinä joudut perikatoon. Ei, palvo Jumalaa ja ole kiitollinen. Eivät he osaa antaa Jumalalle oikeaa mittaa. Ylösnousemuksen päivänä koko maa mahtuu hänen kämmenelleen ja taivas on käärittynä hänen oikeassa kädessään. Ylistys hänelle. Hän on korkeampi kuin ne, joita he asettavat hänen rinnalleen. Pasunaan puhalletaan, ja kaikki, jotka ovat taivaassa tai maassa, vaipuvat maahan tiedottomina, paitsi ne, jotka Jumala säästää. Sitten siihen puhalletaan uudestaan, ja he nousivat katsomaan. Maa säteilee Herransa valoa. Kirja asetetaan esille, profeetat ja todistajat tuodaan, ja ihmiset tuomitaan totuuden mukaan, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. Jokainen sielu saa täyden palkan tekojensa mukaan. Jumala tietää parhaiten, mitä ihmiset ovat tehneet. Uskottomat ajetaan helvettiin joukoittain. Kun he tulevat sen luokse, sen portit avataan, ja sen vartijat sanovat heille. Eikö teille tullutkin lähettiläitä teidän omasta keskuudestanne lukemaan teille teidän herranne merkkejä ja varoittamaan teitä tästä päivästä? He vastaavat, kyllä. Mutta rangaistuksen sana on jo käynyt toteen uskottomien kohdalla. Heille sanotaan, käykää sisään helvetin porteista ja pysykää siellä ikuisesti. Paha on ylpeiden asuinsia. Ne taas, jotka pelkäsivät herraansa, Viedään paratiisiin joukoittain, ja kun he tulevat sen luokse, sen portit avataan, ja sen vartijat sanovat heille: Rauha teille, te onnelliset. Käykää sisään, te saatte asua täällä ikuisesti. He vastaavat: Kunnia Jumalalle, joka täytti meille antamansa lupauksen, ja antoi meidän perjan maan, niin että voimme paratiisissa asettua asumaan, minne haluamme. Ihana on hyväntekijöiden palkka. Saat nähdä enkelien ympäröivän valtaistuinta ja ylistävän herransa kunniaa. Ihmiset on tuomittu totuuden mukaan. Kuuluu vain kunnia Jumalalle, maailman Herralle. 40. Anteeksi antavan suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. HM. Jumalan mahtavan tietävän luota lähetetty kirja. Hän antaa synnit anteeksi ja hyväksyy katumuksen, rankaisee ankarasti ja auttaa voimallisesti. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän ja hänen luokseen on kaikkien tultava. Vain uskottomat kiistelevät Jumalan merkeistä. Älköön sinua hämmentäkö se, että he saavat kulkea vapaasti maassa. Ennen heitä kielsi Noan kansa ja sen jälkeen puolueet tekivät niin. Jokainen kansa on halunnut vangita lähettilänsä, he väittelivät valheen kaataakseen totuuden, mutta minä otin heidät valtaani. Millainen rangaistukseni olikaan? Näin uskottomien kohdalla on käynyt toteen, herrasi sana, että he ovat tulen asukkaita. Ne, jotka kannattelevat valtaistuinta ja ne, jotka ovat sen ympärillä, ylistävät herransa kunniaa, uskovat häneen ja pyytävät uskovien puolesta anteeksi. Herramme! Sinun armosi ja tietosi kattaa kaiken. Anna siis anteeksi niille, jotka katuvat ja kulkevat sinun tielläsi. Varjele heitä tulen rangaistukselta. Herramme, anna heidän käydä Edenin puutarhoihin, jotka olet luvannut heille, ja niille heidän isistään, puolisoistaan ja jälkeläisistään, jotka ovat hurskaita. Sinä olet mahtava, viisas. Varjele heitä pahalta. Ketä sinä varjelet pahalta sinä päivänä, sen sinä olet armahtanut. Ja se on suurin voitto. Uskottomille huudetaan. Jumala inhoaa teitä vielä enemmän kuin te itseänne, sillä teitä kutsuttiin uskoon, mutta te kielsitte. He vastaavat. Herramme, sinä olet nyt antanut meidän olla kuolleina kahdesti, ja olet herättänyt meidät henkiin kahdesti. Nyt me myönnämme rikkomuksemme. Onko meillä enää tietä ulos? Näin teille on käynyt, koska te kieltäydyitte uskomasta, kun yksin Jumalaa rukoiltiin, mutta uskoitte, jos muita asetettiin hänen rinnalleen. Kaikki valta kuuluu vain Jumalalle, mahtavalle, korkealle. Hän näyttää teille merkkinsä ja lähettää teille taivaasta elatuksen, mutta vain ne, jotka ovat valmiit katumaan, ottavat varoituksen vastaan. Rukoilkaa ainoastaan Jumalaa, vaikka se suututtaisikin uskottomia. Jumala on ylhäinen, valtaistuimen herra, joka käskynsä mukaan lähettää hengen tahtomalleen palvelijalle varoittaakseen ihmisiä päivästä, jona he kohtaavat hänet, ja jona kaikkien on käytävä esiin, eikä mikään teko jää salaan Jumalalta. Kenelle silloin kuuluu valtius? Jumalalle, ainoalle voitokkaalle. Sinä päivänä jokainen sielu palkitaan ansioidensa mukaan, eikä kenellekään tehdä vääryyttä. Jumala on nopea tekemään tilin. Varoita heitä lähestyvästä rangaistuksesta, jolloin ihmisen sydän on kurkussa ja hän tuntee tukahtuvansa. Ei väärintekijöillä ole silloin ystävää eikä puolustajaa, jota kuultaisiin. Jumala tuntee petollisten katseen ja tietää, mitä he mielessään miettivät. Hän tuomitsee totuuden mukaan, mutta ne, joita he rukoilevat hänen lisäkseen, eivät pysty tekemään mitään. Jumala on kuuleva, näkevä. Eivätkö he ole kulkeneet maassa ja nähneet, millainen oli niiden loppu, jotka elivät ennen heitä? Nämä olivat nyt eläviä ihmisiä vahvempia ja jättivät itsestään maahan mahtavampia jälkiä, mutta silti Jumala rankaisi heitä heidän synneistään, eikä kukaan pystynyt suojelemaan heitä Jumalalta. Lähettiläät esittivät heille selkeitä merkkejä, mutta he eivät uskoneet, ja siksi Jumala rankaisi heitä hän on voimakas ja ankara rankaisia. Me lähetimme Mooseksen viemään merkkimme ja selkeän valtuutuksen Faraolle Hamanille ja Karunille, mutta he vain sanoivat, tämä on valehteleva taikuri. Kun hän näytti heille lähettämämme totuuden, he sanoivat, tappakaa niiden pojat, jotka uskovat hänen kanssaan ja jättäkää henkiin vain heidän tyttärensä. Mutta uskottomien juonet vain johtavat heitä itseään harhaan. Farao sanoi, antakaa minun surmata Mooses, huutakoon sitten herraansa. Minä näet pelkään hänen saavan teidän luopumaan uskonnostanne tai aiheuttavan turmiota maassa. Mooses sanoi, minä turvaudun herraani ja teidän herraanne kaikkia niitä ylimielisiä vastaan, jotka eivät usko tilinteon päivään. Eräs Faaraon perheenjäsen, joka uskoi, mutta oli kätkenyt uskonsa, sanoi, Surmaatteko te miehen vain sen tähden, että hän sanoo, Jumala on minun herrani? Onhan hän esittänyt teille herransa selkeät todisteet. Jos hän valehtelee, hän saa itse kantaa seuraamukset, mutta jos hän puhuu totta, se millä hän teitä uhkaa kohtaa teidät. Jumala ei johdata ylimielisiä valehtelijoita. Kansani, tänään teillä on valta ja te hallitsette maassa, mutta kuka suojelee meitä Jumalan voimalta, kun se kohtaa meidät? Farao sanoi, minä kerron teille vain, mitä itse ajattelen. Minä johdatan teidät oikealle tielle. Se, joka uskoi, sanoi, kansani, minä pelkään teidän puolestanne, että joukkoja kohdannut rangaistus kohtaa teitäkin ja että teille käy niin kuin Nouan kansalle, Ahdille, Tamudille ja niille, jotka tulivat heidän jälkeensä. Ei Jumala tahdo tehdä vääryyttä palvelijoilleen. Kansani, minä pelkään teidän puolestanne päivää, jona te huudatte toisianne ja käännytte pakoon, eikä kukaan suojele teitä Jumalalta. Kenet Jumala eksyttää, sitä ei voi johdattaa. Onhan jo Joosef näyttänyt teille selkeät todisteet, mutta te vain epäilitte niitä. Kun hän oli kuollut, te sanoitte. Ei Jumala lähetä enää hänen jälkeensä toista profeettaa. Näin Jumala eksyttää epäilevät ja ylimieliset ihmiset, jotka kiistelevät Jumalan merkeistä ilman että olisivat saaneet siihen luvan. Näitä Jumala ja uskovat inhoavat sydämensä pohjasta. Näin Jumala sinetöi ylimielisten mahtailijoiden sydämen. Farao sanoi: "Haman, rakenna minulle torni, jotta yltäisin tiehen, tiehen joka johtaa taivaaseen ja saisin nähdä Mooseksen Jumalan." minä luulen kuitenkin hänen valehtelevan. Näin Faarao piti pahoja tekojaan hyvinä ja hänen tiensä tukittiin. Faaraon juonet veivät hänet itsensä tuhoon. Se, joka uskoi, sanoi. Kansani, seuratkaa minua, niin johdatan teidät oikealle tielle. Kansani, tämän puoleinen elämä on vain hetken nautinto, mutta tuon puoleinen on pysyvä asumus. Sitä, joka tekee pahaa, rangaistaan vain tekojensa mukaan, mutta joka uskoo ja tekee hyvää, olipa hän mies tai nainen, saa käydä sisälle paratiisiin, jossa hän saa osansa ilman tilinpitoa.